Vuosi 1944. Maailma palaa jo 5. vuotta. Miljoonat ovat kadonneet taisteluissa tai joutuneet verenhimoisten vihollistensa viettomiksi uhreiksi. Kansat taistelevat olemassaolostaan pelissä, jossa ei ole sääntöjä. 5 miestä lähetetään mahdottomalta kuulostavalle tehtävälle, josta riippuu kokonaisen kansakunnan kohtalo. Kannoksen metsissä vaarana ovat idän suuret armeijat. Epäluulo ja pelko. Mutta metsässä lymyää kaikkia vaaroja pahempi uhka. Peloton, armoton, tunnoton. Taistelun viholliset vastaan, muuttuessa taisteluksi elämästä heidän rohkeutensa, kestävyytensä ja ystävyytensä joutuu testiin. Sota on jo loppumassa. Taistelu on vasta alkanut.